Nestehukka. Red IPA. 5.5. Lappeenrannasta. Mitäs täällä lukee? Satumaiset eläimet iloitsivat metsäisellä polulla, kun punaiseen pukeutunut kaunokainen tepasteli kohti tuttua mummon mökkiä. Suurena yllätyksenä vastaan tulikin tällä kertaa poskia punottava hahmo. Hukka oli hemaiseva kuin tämä nesteyttävä Red IPA, joka maistuu myös yllättäville vieraille. Ai jaa. Joo. Ai, tää on joku punahiekka juttu. No niin. Tuju Oy, eli tää Tuju Panimo. Mä en oo kuullutkaan siis semmosesta Tuju Panimosta, mutta aina oppii uutta. Kauniisti niinku nousi vaahto tähän pintaan. Metsämarjainen tuoksu. Vähän sellaista niinku ehkä puolukkaakin tuoksu, voisiko olla, en tiedä, maista. Kyllä, vähän semmoista niinku puolukkaista karvautta, karpalomaisuutta. Pehmeä, mutta kuitenkin kurittava. Nestehukka, susihukka. Susihukka ja nestehukka. Ei mitään häiritseviä jälkimakuja, ei todella. Vaan tiivis paketti kertoo välittömästi, mitä mieltä on asioista, ja pitäytyy siinä koko kertomuksensa ajan. Kokeillaan, mitä toimii makran kanssa. Ollut oluena ja makkarat makkarana. Mut hyvinhän tää maistuu. Oh. Oh,
hommaa. Se soittaa. Vähän tämmönen metsän, suomalaisten metsien perus haappaimien marjojen makuihin taipuva. Kauniisti kuvitettu tarinan sisältävä olut IPA. Punainen IPA. On kyllä mun mielestä ihan ansainnut sanotaanko kolmosen. 3+. Joo, 3+. Mennäänkö sillä? 3+. Lisää prosentteja pikkasen. Aina pitää olla lisää prosentteja. Aina lisää prosentteja. Pari prossaa lisää, niin me ollaan niinku 3,5-4. Sanotaan, että 6,5 ainakin tämän makuinen, niin oltaisiin jo siellä 3,5. 8,5 tämän makuisen, niin oltaisiin. Silloin kun siihen tulee lisää, tietynlaista poveria lisää. Ilmoitus nelosi. Erittäin loistava setti. Jatkakaa samaa rotaa, jos satutte koskaan näkemään tätä videota. Tuju, vanhimman pojat, tytöt. Nykyaika ei enää voi rajoittaa ihmisiä tyttöihin ja poikiin, vaan pitää niin kuin sanoa henkilö. Tuju henkilö. Naurattavaa paska. Mutta loistavaa tuotetta. Kyllä. Kyllä tätä voi tarjota yllätysvieraille. Siinä olet täysin oikeassa. Yes. 3+/5. Se on tällä kanavalla. Se on hyvä arvostelu. Se on hyvä arvostelu. Joo.